No morjesta teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Tervetuloa jälleen kerran pitkästä aikaa. Would you rather, eli kumman valitsisit pariin? Ja heti tähän alkuun me aloitetaan tosi mielenkiintoisella kysymyksellä. Eli kumpaa tekisit mieluummin? Painisit alligaattorin kanssa vai painisit karhun kanssa? Nämä on molemmat kyllä ihan sellaisia asioita, mitä mä en todellakaan haluaisi tehdä, mutta toisaalta miettikävä nyt itse tätä kysymystä, että Jos sä painisit karhun kanssa, joka on, herra jumala, ties kuinka iso ja pitkä, niin ei sulla varmaan kovin iso mahdollisuutta sen suhteen olisi. Eikä kyllä varmaan alligaattorinkaan, mutta jos sä onnistuisit painimaan alligaattorin kanssa, kun te olette kuivalla maalla, niin kyllä mä uskoisin, että siinä olisi ehkä vähän isompi todennäköisyys voittaa se, kuin että karhun kanssa alkaisi riehumaan. Vaikka todennäköisesti alligaattorin kanssakin kun riehuu, niin se ei kovin todennäköisesti selvitä siitä, mutta en tietää. Kyllä mä oon sitä mieltä, että mä mieluummin painisin alligaattorin kanssa kuin karhun kanssa, joten katsotaan kuinka moni on sitä mieltä. 60% ihmisistä, vau, jes, me kuulutaan enemmistöön tässä asiassa. 60% ihmistä samaa mieltä ja 40% haluaisi mennä karhun kanssa riehumaan ja no, riipperiino, siinä ei kyllä varmaan kovin hyvin kävisi enää siinä vaiheessa. Mutta hei, mennäänpä sitten seuraavaan kysymykseen. No niin, ja nyt me päästään jälleen kerran näiden mielenkiintoisten kysymysten ääreen. Eli kumpi mieluummin, kumman valitsit mieluummin, että Pokemonit olisivat oikeita vai että superihmiset, mitä supersankarit olisivat olemassa? Sinänsä on jännä kysymys siinä mielessä, että vaikka sitten niinku vaikka, mutta kun Pokemonit olisivat olemassa, niin kaikilla olisi mahdollisuus napata niitä ja kehittää itsestään se Ash-Ketsuppia sitten voittaa näitä Pokemon-taisteluita. Kun taas, jos supersankareita olisi olemassa, niin eikö myös pahiksetkin ole sinänsä olemassa? Ja tässä nyt ei sanota välttämättä, että sinä olisit supersankari, vaan tässä sanotaan, että supersankareita olisi olemassa. Siinäkin on iso ero. Ja sinänsä jos Pokemoneja olisi olemassa, niin sä voisit olla Pokemon-kouluttaja ilmeisesti, koska sä voisit napata niitä ja sitten kehittää niitä ja Mä en oikeesti Pokemonia katsonut tai pelannut hyvin pitkään aikaan, mutta mitä mä muistan, niin se oli ihan jännä sarja silloin, ainakin aikanaan. Ja no tietenkin, tässä on se, että mä kyllä ilman mitään kysymyksiä valitsisin tämän, että supersankarit olisivat olemassa, jos mä itse voisin ottaa jotakin supervoimia itselleni ja silleen, mutta tässä ei sanota siitä mitään, niin mä oletan, että me emme olisi supersankareita, jos me valittaisi sitä. Joten totta kai mä haluan ottaa Pokemoneita ja kehittää niitä ja olla Pokemon kouluttaja, jos Pokemonit olisi olemassa. Joten otetaan sininen vaihtoehto, eli Pokemonit olisivat olemassa ja pum! 49% samaa mieltä, 51% eri mieltä. Aika jännä, siis tosi tasaisesti ihmiset näköjään valinnut näitä. Ei huonompi, ei todellakaan. Kun aina se on jännä, aina kun miettii tosi kauan, niin tuntuu, että jos sitten monesti käy silleen, että niin joku 99% ihmistä ottaa se eri vaihtoehdon kuin siinä 1% tämä sama. Ei sillä muuten mitään väliä, mutta on se ihan jännä, kun tulee tällaisia oikeasti kysymyksiä, mitkä pistää miettimään. Mutta, tää oli ihan hyvä kysymys, mutta siirrytään seuraavaan. No niin, ja jälleen kerran me päästään näiden todella mielenkiintoisten kysymysten ääreen, nimittäin kumman valitsisit mieluummin? Olisit porkkana vai olisit kurkku? Mä niinkö aina eläessäni oon miettinyt tätä kysymystä. Aina kun mä herään, mä mietin tätä, että halusinko mä tänään olla porkkana vai halusinko mä tänään olla kurkku? Ja mä mietin ja pohdin ja loppujen lopuksi mä päädyin siihen tulokseen, että mulla ei ole mitään ideaa siitä. Mä en tiedä. Mutta koska meidän nyt pitää jotain näistä valita, niin yritetäänpä miettiä. Sinänsähän ihmiset ovat kurkkuja jo valmiiksi, nimittäin mehän olemme suurimmaksi osaksi vettä, kuten myös kurkutkin ovat. Mutta toisaalta porkkana on oman makuisensa ja se on sitkeä ja se on oranssia. Se on porkkana. Mitä muuta mä voin selittää, kyllä te nyt varmaan tiedätte mitä kurkut ja porkkanat ovat. Mutta, sinänsä jos pitäisi miettiä sen perusteella, että kumpaa mä syön enemmän yleisesti ottaen, niin kyllä mä silloin olisin selvästi kurkku. Ja kurkku sopii omasta mielestäni, ihmiset eivät välttämättä kaikki tykkää, ei tietenkään, mutta kurkku sopii omasta mielestäni enemmän asioiden kanssa syötäväksi kuin porkkana. Meinaan, no nyt kun mä aloin miettimään, niin kyllä porkkanakin menee aika moneen asiaan, mutta ei nyt sekoiteta meidän päätä liikaa ja mietitä hokkuspokkuksia ja taikasanoja ja mitään muita ihmeellisiä juttuja tässä voitaisiin miettiä. Eli tää on niin vaativan vaikea kysymys, että kyllä mä ottaisin mieluummin, että mä olisin mieluummin kurkku kuin porkkana, koska kurkku on vettä ja sillä nyt ei ole tässä kysymyksessä mitään väliä, mutta koska joku pitää valita, niin ollaan sitten kurkku.
48% ihmisistä olisi meidän kanssa kurkkuja, kun taas 52% ihmisistä olisi porkkanoita. Mikä teidät on saanut liittymään porkkanoiden mukaan, saanen kysyä. Näkemään kurkit meinaa tippua päästä tässä samalla jälleen kerran. Meillä tällä kertaa oltiin vähemmissä tämän kysymyksen kanssa. Ihmiset halusivat olla porkkanoita ennemmin kuin kurkkuja, mutta no, sillä nyt ei voi mitään. Mun on silti sitä mieltä, että kurkkuna oleminen olisi, no, kuka sanoo, että kurkkuna oleminen olisi hauskaa, mutta yleensä se näistä kahdesta omasta mielestäni se parempi vaihtoehto. Mutta hei, otetaanpa vielä yksi, miksi mulla on kaksi sormea pystyssä, yksi kysymys. Ja me ollaan jälleen kerran näiden ruokakysymysten parissa, nimittäin tällä kertaa meille kysytään niinkin tärkeä asia, että kumman ottaisit mieluummin, et koskaan söisi enää pizzaa vai et koskaan joisi ainuttakaan limsaa. Tässä nyt ei mainita mitään limsaa, joten se meinaa, että mitä tahansa limsaa koskaan. Tai sitten, että se on sitä pizzaa, kuten sanoin. Tää on taas näitä kysymyksiä, että itse pidän pizzasta oikein paljon, kuten varmaan aika moni muukin teistä, joka tätä videota katsoo, niin tykkäätte syödä jotakin pizzaa. Ihan vaan sen takia, että pizzoja on niin monenlaisia, ei ole vain yhtä hyvää pizzaa. Eikä kyllä nyt kun miettii, niin on vain yhtä hyvää limsaakaan, mutta toisaalta sinänsä en mä nyt hirveän usein pizzaa syö, melko harvoin loppujen lopuksi. Kun taas limsaa, no mä käytän nyt niin hirveän usein juo, mutta paljon useammin juon jotakin limsaa. Että vaikka pizza on todella hyvä aina silloin tällöin, sitä on ihan todella hauska ja mukava syödä, niin kyllä mä enemmän juon limsaakin, tai limsaa kuin pizzaa. Ja tää on siinä mielessä mulle helppo kysymys, että kyllä mä mieluummin olisin syömättä pizzaa enää koskaan, kuin olisin syömättä juomatta koskaan limsaa. Ihan vaan sen takia, että limsaa on niin paljon ja limsaa tulee juotua paljon useammin kuin syötyä pizzaa. Mitäpä muuta mä tähän selittäisin? Kyllä mä otan sen, että en syöisi mieluummin pizzaa kuin joisin limsaa, eli tämän. 40% ihmisistä on sitä mieltä, että eivät söisi pizzaa enää koskaan. Ja 60% ihmisistä on sitä mieltä, että eivät joisi enää limsaa. Mikä teidän päähänne on mennyt? Ettekö te tykkää limsasta niin paljon, että te söisitte mieluummin pizzaa? Okei, kyllä mä myönnän. Tää on aika vaikea kysymys. Varmasti olen saanut miettimään teidät ja pohtimaan hyvin tarkkaan, että mitä te valitsette tässä, mutta näin se aina välillä näiden kysymysten kanssa on. Mutta hei, siirrytään vielä yhteen ja viimeiseen kysymykseen. No niin, ja nyt meillä tuli taas tällainen ihan mielenkiintoinen kysymys, eli kumman mä tekisin mieluummin? Nukkuisit vain 3 tuntia yössä erittäin mukavalla sängyllä, vai nukkuisit niin kauan kuin haluat kylmällä kivellä? Sinänsä totta kai nyt kaikki varmaan sitä mieltä on, että on paljon mukavampi nukkua 3 tuntia yössä erittäin mukavalla sängyllä. Mutta toisaalta 3 tuntia, sä miettikää, jos joka päivä nukut 3 tuntia yössä, no et se varmaan kovin hyvin sen jälkeen enää voisi. Että aika moinen elämä olisi, jos 3 tuntia voisi vaan nukkua. Kun taas sitten, jos me kehitetään joku taito, että tai jotenkin keksitään, miten me voidaan nukkua tällä kylmällä kivellä niin kauan kuin me halutaan, niin totta kai mä haluaisin nukkua kylmällä kivellä vaikkapa sanotaan 8-10 tuntia per päivä, jos mä vaan voisin tehdä sen, koska 3 tuntia on hyvin vähän. Ja eihän siis tosiaan ei kylmällä kivellä nukkuminen todellakaan mitään kovin mukava varmastikaan ole, mutta mieluummin sitä kylmällä kivellä nukkuu sen oman aikansa kuin vain 3 tuntia, kuten mä tässä nyt teille sanoa. Eli mun mielestä on siinä mielessä helppo kysymys, että mä mieluummin nukkuisin sillä kylmällä kivellä. Katsotaan, kuinka moni ihminen on samaa mieltä, eli kliks. 65% ihmisistä on sitä mieltä, että ne nukkuis vain 3 tuntia mukavalla sängyllä illassa, kuin taas 35% ihmisistä, muun muassa minä, valitsin tämän, että nukkuisi mieluummin kylmällä kivellä, niin kauan kuin haluaa. Että ihmiset näköjään ei arvosta yöunia niin paljon, taas tähän keksitty joku hieno juttu, mitä mä en tällä hetkellä tajua. Ken tietää, taas ihmiset todellakaan ei pidä kylmästä kivestä, en mäkään varmasti kylmällä kivellä tykkäisi nukkua, mutta mistä sä tietää? Joo, hei, tosiaan mun mielestä tähän on ihan hyvä alkaa tämäkin video lopettelemaan. Toivottavasti te piditte tästä videosta, jos te piditte tästä Would You Rather -videosta, niin jättäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle. Ja se kertoo, että täältä nähdä lisää näitä Would You Rather -videoita sitten myös jatkossakin. Ja jos teillä tulee mitään sanottavaa, kommentoitavaa, niin jättäkää ihmeessä kommentteja sinne videon alapuolelle kommenttilootaan. Jos teillä tulee mitään kysymyksiä mieleen ylipäänsä mitään sanottavaa, niin jättäkää sitä kommenttia, niitä on tosi mukava lukea. Ja jos ette nyt jostain syystä meikäläisen kanavaa vielä tilanneet, niin painakaa sitä tilannappia sinne videon alapuolella. Niin pysytte perille meikäläisen uusista videoista sitä mukaan, kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Joo, eikä siinä mitään muuta sanottaa mulle tähän videon loppuun, joten hei, kiitos, että katsoitte, pidemmittä puhetta, se on Klyffi, moro!